piirtää. Kuinka voimme vetää paitsi taivaallista ja elintärkeää, mutta myös tietyhinkisen ja jumalallisen laajan ylhäältään. Tai kuri opettavan, että taivaallisen laajan Virtää. Tässä rituaalissa Jumala tartulee inkarnoitumaan pääpappeuteen. Korkea papitar seisoo altaariin edessä. Henkisesi virtää kutsutun pentagrammin valoon. Ympyrään ja ääntään viireilleen valitsemasi mantra ilmakeskukseen. Jatka tämän keskustaan herättämistä. Piirrä se, piirtää.